Morjesta. Tulin rantaan ja menin sen kauden lopetusreissun käydä tekemässä. Täällä alkaa jo olla jäätäkin näköjään rannassa. Ei mitään, nyt vaan riprap kamat veneeseen. Katsotaan. Perkanen veijinkin Titanikin. Täällähän on jäätä, saatana. Tai no, voi sitä nyt jääkö sanoa. On päätetty mennä, niin silloinhan me mennään. Ei tää nyt onneksi paksua vielä ole. Jaa. Enpä hätii. Vielä olisi varmaan joku 100 metriä. Aika paksu tuo jääkylä. Minä olen ankkuriaina heittää tuonne jäähän ja sitten vetän siitä. Tässä on varsi 2-3 senttiä paksuimmillaan tuota jäätä. Että. Ei perseen silin. Juu, vähän se jää torsoksi tuo. Kun 100 metriä vajaa, niin olisi päässyt avovettä. Ei voinut minkään. Pitää mennä tuolta yhdestä toisesta paikkaa kokeilemaan. Tai samalta järveltä, mutta toinen lahukka. Mutta ennen sitä otetaan yksi korso toffe, niin kun lähdetään mihinkään. Vitte tuli kiinni. Anna, se on samaa saatana suu täälläkin. Eihän se nyt sinne päikään. Kyllä tosissaan nyt niin randomi. Jättää muutama heitto ja aina vaihtaa sitten paikka. En tiedä, onkohan nyt mahtaa. Ne olla varmaan tuon rantapusikoissa. Se on tuommoinen pesä. Otetaan tästä vielä muutamat heitot ja ton tuppura toiselta puolelta. Jos sit uistelis tuohon mökselle, pidetään siinä sit pienet loppuhypöttelit.
ainakaan hukkaa se euro. Olisiko se ollut joku ujo tärppi? Otetaan tästä vielä muutama ja muutama heittö ja sitten voisi uistella pois. Se nakit olla niin jäässä. Muistellaan sitten ranta. Ei vauhtia tarvi varmaan kovin paljon. Myötä se pääsee hyvin. Se on semmonen reissu. Melkoista taistelua. Ei se mitään haittaa. Kaikkea tätä tekisestä on helppoa ja mukavaa. Tosiaan ei nyt kalaonnistumisia ollut. Että tossa takaisin uistellessa yksi oli vähän aikaa kiinni, mutta tää aikaisemmin mainittu loistava GoPro, niin sehän tietenkin tilttasi. Mutta eipä se nyt tila ollut. Ei tullut ylös asti. Hetken oli kiinni. Mut joo, nyt olisi kesäkaus taputeltu. Normaalisti en olisi varmaan tehnyt edes video tästä, mutta ajattelin, että tuleepahan nyt aiheesta tuli kalaa sit, tai ei. Niin heittää pienet summa-summa-armit tästä. Mukava kesä tää on, hei. Periaatteessa noita suurhaukeja tuli nyt normaalia vähemmän minun mielestä kyllä. Tää joinaakin siinä tullu. Ja jotain ruokakuhia. Kuhasta mä ois pitänyt käydä enemmän, mutta en tiedä. Aina olevina jotain oli, ettei jouta. Ahvenia mennyttä kesällä hirveästi kiusunut. Pari reissua. Yksä on se Vilmikin. Vilmikin, kun käytiin toverin kanssa tuolta jikailemassa. Ja nyt sit vaan katse kohti pilkkikautta, mitä itse nykyään odottaa vaan enemmän ja enemmän aina, että sattuisi tulla tai tulisi nopeasti. Pitää tässä nyt joku päivä. Voidaan yhdessä käydä läpi noita pilkkiromppeita, tehdä pieni inventaario ja että mitä tarvii hommata. Ja laittaa ne muutakin silleen valmiiksi. Heti kun pääsee, niin sit lähetti. Kyllähän nyt normaalista on tossa joulukuussa aina päässyt. Kyllähän nyt joku lampi jääty. Joku lampi. Aina mihin pääsee kalalle. Mut joo, semmoista. Kesällä tuli mukavasti seuraajiakin lisää. Tai noita tilaajia ja talvi on ollut itsellä se vahvempi, niin kuin mitä tulee tähän YouTubeen. Tietysti kun enemmän aina joutaa, kun on oikein muutakaan tekemistä talvella, niin pilkille aina joutaa. Kesällä kun oikein mahikset kaiken muukin tekemisen, niin plus työt, niin se aina vähän sitten tietenkin rajoittaa videoiden määrää. Joo, eipä siinä. Pidetään virsi lyhyenä, niin. Palataanhan seuraava kerran porukassa niin siitä pilkkikamoja valmistelusta tulevaa kauteen. Jos nyt ekaa kertaa katot, niin tilaa ihmeessä kanavan. Paljon mukavampi tehdä, kun jengi tilaa tätä kanavaa. Ja kommentoi ja tykkää. Ja semmottii. Tehdään siinä sen ihmeen pieni. Palataanhan seuraavalla videolla. Tää oli tässä. Moro!